Eero Malmivaara, tervetuloa keskustelemaan yrityskaupoista. Kiitos kutsusta. Kerrohan, kun pyysin sinut tänne keskustelemaan yrityskaupoista ja yritysjärjestelyistä, niin miten tämä liittyy sun toimenkuvaan, eli minkä takia sinä olet tänään täällä? Joo, tosiaan mä toimin tuossa PVC:llä Pohjanmaan aluejohtajana ja sitten PVC:n lakipalvelussa partnerina ja vastaan myös näistä yrityskauppatoimeksiannosta meille. Eli kuuluu sun toimenkuvaa? Kuuluu toimenkuvaa. No sun omassa esittelytekstissä lukee nimenomaan, että vastaat yritysjärjestelyistä, niin miten se liittyy sitten itse yrityskauppoihin? Joo, tuo yritysjärjestelyt on semmoinen laajempi teema ja kokonaisuus. Ja ehkä sitä voisi sillä tavalla lyhyesti yksinkertaisten sanoa, että yritysjärjestelyt, jos erottaa niitä yritysten sisäisistä järjestelystä tai yrityskaupat, niin yrityskaupat on tämmöisten riippumattomien osapuolten välisiä neuvotteluita liiketoiminnan tai osakekaupan sitten osalta. Eli tämä voisi olla se lyhyesti. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Kyllä. No monesti kuulee puhuttavan, että tämmöisten asiantuntijoiden, etenkin juristien palvelut mielletään tosi kalliiksi. Niin onko se todellisuudessa näin? Et tuleeko peräti edullisemmaksi pyytää siihen asiantuntijaa avuksi ennen kuin lähtee itse tekemään jotain, mikä saattaa tullakin kalliiksi? Joo, tuo tulee välillä omenkin korviin tuo, että on hintavaa. Toisaalta sitten miettii, että tämä on aika vaativaa asiantuntijatyötä ja sitten toisaalta ajattelee niinkin, että ehkä sen ei tulekaan olla lähtökohtaisesti halpaa, vaan enemmänkin kysymys sit siitä, että minkälainen lisäarvo lopputulemaselle asiakkaalle pystytään tuottamaan. Et näin niin kuin itse ajattelen sitä ja kyllä meillä niin kuin asiakkaat totta kai ne vertaa sitten sitä lopputulemaa siihen nähden, mitä he on siitä palvelusta maksaneet. Niin justiin. Että pitää vaativalla palvelulla on tietysti hintaa ja sitten pitää pystyä suorittamaan sitten se palvelu hyvin. Mm. No mites, onko tämmöisten ulkopuolisten asiantuntijoiden, etenkin juristien palveluille, niin onko ne myös pienempien yrityskauppojen käytös vai koskeeko tämmöiset pelkästään isompia yrityskauppoja? Kyllä tietysti niin kuin riippumatta koko luokasta, niin kyllä yrityskaupassa kannattaa asiantuntijaa käyttää. Ja mieluiten tietysti jo hyvin sieltä niin kuin varhaisesta vaiheesta. Toki voi itsekin yrittää tehdä asioita, mutta kyllä se asiantuntija-apu, semmoinen sparrausapu aina on hyväksi. Eli oletko sitä mieltä, että alusta saakka kannattaisi ottaa se asiantuntija avuksi vai onko paljon tullut sellaisia tilanteita vastaan, että ensin yritetty itse selvitellä asioita ja sitten todettu, että eihän tästä tule nyt yhtään mitään ja kesken prosessi on sitten soiteltukin, että nyt äkkiä Tero apua. Joo, kyllä totta kai on monenlaisia prosesseja ja monesti asiakkaat sitten ajattelee niinkin, että tässä koetetaan itsekin ensin selvitä ja sitten otetaan jossain kohtaa asiantuntija mukaan. Eikä siinäkään mitään pahaa eikä väärää ole, että niinkin voi toimia, mutta kyllä me niin kuin mielellään ollaan sieltä sitten mahdollisimman aikaisesta vaiheesta mukana siinä niin kuin omistajayrittäjän apuna, jos ollaan siellä myyntipuolella tai sitten vastaavasti ostajan puolella siellä jo alusta asti sitten miettimässä asioita. Että. No mitkä on sellaiset yleisimmät asiat, mihin sitten kompastutaan, jos ensin yrittää itse selvitellä asioita? No kyllä niin kuin tyypillisesti yrityksen arvo on sellainen niin kuin vähän vaikea asia, että sekä sen oman yrityksen arvoisella on myyjäpuolella ja sitten ostajapuolella, että mikä sen niin kuin ostettavan yrityksen niin kuin arvostus on. Että kyllä ne niin kuin tyypillisesti siihen liittyy. Sitten siellä on monia vaikeita asioita, kuten vastuuehtojen, kaupan vastuuehtojen ymmärtäminen, minkälaisiin sitoumuksiin, mitä sitoumuksia tehdään, mitä velvoitteita tulee. Että kyllä se on niin kuin monia asioita, mitkä on niitä helposti kompastuskiviä. No voiko mennä pahasti metsään, jos itse yrittää selvitellä ja ratkoa? Aina voi mennä pahasti metsään, niin kuin meillä kaikilla, jossa me ei olla niin kuin ammattilaisia, että kyllä se mahdollista on tietysti. Ja kyllä sehän niin kuin hyvä tietysti, niin kuin itsekin ajattelee monissa asioissa, hyvä ottaa niitä keskustelukumppaneita siihen alkuun heti. Et siinä on kuitenkin omasta niin kuin yrityksestä, jos myyjäpuolellakin on, niin pitkästä elämäntyöstä kysymys, niin kannattaa asiat hyvin niin kuin tehdä ja selvittää. Kyllä, no ne yrittäjät monesti itse tehnyt aina kaiken, niin se voi olla toki vähän haastavaa sitten todeta, että nyt mä tarvin tähän
apua ja sitten herkästi kyllä. Ensin yritetään jatkossakin selvitellä itse ja sitten vasta käännytään kaverin puoleen. Se on just näin. Se on meillä Pohjanmaalla monesti tämä itse tekemisen kulttuuri. Se on juuri näin. On vahva. No miten sitten, kun käännytään vaikka sun puoleen yritysjärjestelyissä, niin mitä pitää olla mukana, vai voiko tulla ihan kahta kättä heilutelle ja pitääkö osata puhua sitä latinaa? Joo, kyllä tietysti niin kun ajattelee niin kun myyjiä ja ostajia. Kyllähän myyjät ja ostajat monesti niin kun keskustelee keskenään niin kun epävirallisestikin ja aikaa voi mennä paljonkin semmoisiin keskusteluun. Se on ihan ok. Sitten jossain kohtaa tietysti voi miettiä sitä, kun alkaa keskustelut menemään vakavammaksi siitä itse kaupasta, että silloin varmaan kannattaa jo asiantuntijoita käyttää. Sitten toi latina, niin toivottavasti sitä ei kauheasti puhuttaisi ja myöskään me juristit, avustajatkaan ei sitten kauheasti puhuttaisi. Että kyllä meidän tehtävä on enemminkin niin kuin tehdä ne asiat niin kuin ymmärrettäväksi, kääntää vaikeat, tulkata niitä sitten niin kuin selkokielelle, että se on enemmänkin meidän tehtävä. Joo, lupasitkin, kun kysyin sinua tähän haastatteluun, että yrität puhua selkokielellä, vaikka juristi oletkin ja hyvin olet tähän asti onnistunut. Joo, kiitos. Välillä sekin tuottaa tietysti hankaluuksia ja mennään liikaa siihen omaan latinaan, mutta koitetaan olla selväsanaisia. Joo. No, mikä sun mielestä on onnistuneen yrityskaupan salaisuus? Joo, se on minusta hyvä kysymys. Itsekin sitä pitkään mietin ja jos yrittää niin kuin tiivistää sen, kun noita prosesseja on aika paljon nähnyt, niin kyllä se on se, että on sellainen niin kuin hyvin suunniteltu, toteutettu prosessi. Ja sitten, että ollaan niin kuin ratkaisukeskeisesti, viedään sitä niin kuin prosessia kaikki osapuolten osalta maaliin. Niin kyllä se on semmoinen niin kuin itse omasta mielestäni onnistunut yrityskauppa. Joo. No, minkälaiset yrityskaupat sua niin kuin ammatillisesti kiehtoo eniten? No, yrityskauppa on aina vähän semmoinen, niin kuin, se kiehtoo oikeastaan niissä eniten, että ne on aina erilaisia. Mm. Jokainen prosessi on aina niin kuin oma juttunsa, että siitä ainakin niin kuin itse aina niin kuin uudestaan ja uudestaan kiinnostun siitä asiasta, että ne on kuitenkin aina yrittäjät, omistajat on erilaisia ja ostajat on erilaisia, että koskaan ei ole samanlaista prosessia. No nyt lopuksi vielä, niin haluaisitko antaa jonkun juristin vinkin joko yrityksen myyntiä tai ostoa suunnittelevalle henkilölle? Mikä sun mielestä olisi kaiken A ja O? No ehkä semmoinen niin kuin suunnitelmallisuus jo niin kuin tietystä ainakin kohtaa sitten, kun tekee sen päätöksen, että voisi lähteä tämmöisiin prosesseihin, että siitä hyvät suunnitelmat ja sitten niin kuin hyvä toteutus, niin kuin tuossa sanoinkin, sitä onnistuneesta prosessista ja sitten apujoukkoja mukaan sitten, kun tilanne sitä vaatii ja siitä sitten kohti hyvää lopputulemaa. Yksin ei pidä selvitä, aina löytyy apua. No kyllä aina löytyy juuri näin, että monissa asioissa vaan pitää kääntyä riittävän ajoissa toisten puoleen, joo, kyllä. Hyvä. Suuret kiitokset tästä haastattelusta. Kiitos.